Vaurioituneen alatukivarren puslan vaihtaminen valmekkia käyttäen. Ennen irroitusta muista katsoa ja merkitä tukivarteen puslan suunta sekä huomioida korkeus tukivarressa. Valitaan sopivat holkit, millä vanha pusla saadaan laitettua pois, mikä on mitta niin, että mahtuu menemään tukivarresta läpi. Pystytään esimerkiksi käyttämään mittana, nyt meillä on irroitettuna jo tukivarsi, nähdään, että holkki menee läpi. Toinen holkki on sellainen, että pusla menee holkin sisään. Hyvä käyttää mallina uutta puslaa, kun sovitetaan. Käytetään vetotankoa ja kasataan tukivarren ympärille, jolloin pusla saadaan vedettyä pois. Painetaan paikalle käänteisellä tavalla. Nyt kuvaa. Eli tosiaan valmekilla tää irrottaminen. Nyt meillä on tässä näin, niin mikä sitä mukavampaa? Näin helppoa. Puslan takaisin painaminen asetetaan paikalleen, katsotaan, että on oikeassa kohdassa, varovasti painaen. Katsotaan, lähteekö menemään suoraan.